todella dorkalta. No miten Samuli viettää lomapäivää? Samuli haluaisi veneillä. Joo. Meillä oli tässä tuon pikkuveneen tuota... Sytytyksen kanssa ongelmia, niin siksi tuossa on toi halko. Niin joo, kyllä. Eikä. No niin. Pantiin siitä irtokipiinöitä tuosta halosta. Joo. Tota toi... Eka tietenkin oli vanhaa bensaa, mutta sitten kun tota lähti käyntiin ja... Tota, mut sitten ei jäähdytysvesi kato kiertänyt ollenkaan, niin katsotaan, että täällä varmaan aika saattaa olla tää vesipumpun siipi vähän. En ole koskaan katsonut tätä. Viime kesänä toimi, näinhän se aina menee. Sitten se talven aikaa liimautuu sinne kiinni ja menee pian rikki. Katsotaan, sitten ollaan ajettu viimeksi, koska elokuussa, niin Kotkassa. Joo. Tuohan tää nyt aika semmonen juttu, että... Joo, siipi on ihan seulana, tuolla näkyykin. Katsotaan, kun mä näytän. Näytän teille tän homman tästä. Tuosta nyt pitää nipaita tuo hetki. Mä eihän siellä kato mitään jäljellä tuossa siivessä. Ei ihme, ettei vesi kierrä. Niin tuo. Tässä no pitäis olla no, niin semmoset... kumit. Ne niin. Kumit on tuolla. Niin kiertääkö tällä nyt hyvin vesi? Täällä näin kumit täällä näin. No niin. Nyt voi mennä kioskelle etsiä sitä siipeistä. No niin, ota ton mukaan. Mehän ollaan aina sanottu, että kaikki asiat niin kuin oikeasti... Pitäisi varmaan mennä tonne kioskille kysymään, että miten toi Venäjän hyökkäys Ukrainaan saatais niin kuin katkaistu. Niin siihenkin löytyisi varmaan se ratkaisu. Muistakaa se, kun paatte motin veteen ja tota, käyntiin, niin kattokaa, että sitä vettä tulee sieltä merkinnän reiästä loriseen. Joo. Koska muuten se on sata jumissa ja kesäpilalla. Sitten tulee isommat ongelmat sitten. Joo. Hyvä. Hyvä. Näytä. Ei kun tää on vielä... Ei, niin, on... niin. Ai se on vielä se vanha. No ne. Kioskilta me päädyttiin tänne, koska... Täältä sit kans löytyy yhtä sun toista. Se on vähän saanut siipeä. Tämähän on kovin sama oloinen, mutta on tuota... Niin, löytyi semmonen sopiva. Ja mulla on täällä tää rasia, niin mä voin laittaa nää tänne näin, kun tässä on vielä tosiaan pieniä. Tämmöstä aika pientä. Aika nyt hyvä. Lähdetään. Laiva konkelolla päästään takas laivalle ja homma jatkuu. Nyt se on siellä paikallaan se siipi, viimeinkin. On myös tämmönen... Näin. Ehkä kun päästään ajelulle. No ne. Ei huono. Tää tulee myyntiin tää moottorista jossain vaiheessa. Tää on juuri huolettu. Tää on todellakin huolettu. Tää on just laittu uusi siipi sinne ja sillä lailla. Samuli tässä teki taas taikojansa. Ja täällä mennään. Nostetaan meidän pikkuvene tuohon maihin ja saatiin, kiitos Kaitsu, lainaksi traileri ja vaihdetaan siihen vähän parempi moottori. Niin, nyt tehdään korjaushommia tähän. Että se näyttää tosi hyvälle. Joo, tosiaan... Kato, kun pistät minut tekemään jotain tämmöistä pikkutarkkaa niin työtä, jo. Niin minähän teen. Hyvä tulee. Tuossa tota, viime talven oli pikku haveri, tuossa yksi paatti vähän tönäs meitä, niin... Ja me oltiin itse siis kiinni laiturissa. Niin joo, siinä tänään siksi paattimme. Siitähän oli tämmönen. Joo, fiksataan tosta toi saumat tosta noin. Kun tämähän tosta pemmiä tai pehiä tää paatti, niin tää on hirveen kiva fiksottava tämmönen oikeastaan lopun perin. Tossa nyt evikka sit tohon perään. Vähän lisää tehoa. Täytyy kattoo vielä toi riki. Mun mielestä tässä on pitempi riki kuin tossa meidän entisessä. Ja katsotaan miten se istuu tohon paikalleen tuohon noin. Mä luulen, että toi... Tehonnosto 4,5 tonne 20 saattaa olla ihan hyvä. Jäähän vielä just alle rekisteröintirajan ja katsotaan tää perälauta homma tästä kondikseen ja tällä lailla. Onko nyt hyvä meininki? Mikäs tässä kuulkaa auringonpaisteessa? Niin. Niin, eli siitä nyt saa olla 50 potkuri on ihan ehjä.
juuri vaihdettu vesipumpun siipi sinne. Viime syksynä tuli huolettua muutenkin toi vekoti. Siellä on uudet öljyt tuolla perässä. Niin siitä nyt 4.5 Merkuri 150 euroa. Tulkaa hakemaan. Tuutko hakee? En. Tuun. Vai miten se meni? Tuossa on toi lätkä vielä tuossa toi tommonen. Noin. Ihan toimiva peli. No nythän meillä on sitten korjattu vene tuolla joo. Takana. Moottori vaihdettiin ja näitä nyt testaa sitä. Katsotaan miten käy. Näytän sinne vähän tarkemmin mitä siihen tehtiin kaikkea. Joo. Pulpetti siihen paikalle. Ja kyllä näin joo. Pulpetti paikalle ja kaasukahvat ja vivut ja aika edullinen toi sinällään toi moottori tossa, niin katsotaan nyt mitä. Kyllä sinähän poristukset oli ja tulpat vaihon siihen ja kaasarin putsasin siitä ja tälleen. Sillä lailla. Sillä lailla. Sitä on mahinaa. Santtu on meidän vanhuuden, niin kuin, että miten me eletään sit, kun me ollaan vanhoja, niin Santtu on esimerkki. Me ruopataan tosta tommonen vips viu. Ajetaan sun, kun me ei jakseta enää sit hyppiä mihinkään. Mä kysyn, onko sulla kesken. Niin sit me tehdään toi sama juttu, että me ruopataan tommonen ja ajetaan suukko. Varmaan voitais mennä vaikka tohon Santun viereen. Tosin mä luulen, että me voitais olla jossain mieluummin ehkä jossain lämpösemmassa. Mutta ei voi tietää. Kato, jos ilmastonmuutos niin sittenhän täällä rupeaa olemaan lämmintä ja sit jos saa tuolla Välimeren rannoilla tulee sit niitä kissan kokoisia rakeita. Niin tälleen sitten laitetaan tohon vaan joku reikä tohon peltiin ja sit Samuli laittaa meille sit, keksii tällaiset jotkut hienot hissisysteemit päästään. Me ollaan huonojalkaisina, ei jaksa konkata enää. Sit me elellään siellä. Näin. Sit siitä voi tulla sellainen suukkomuseo sen jälkeen, kun me ollaan kuoltu. Tai sit joku vaan kiskoo sen takas tosta noin mereen ja jatkaa siitä eteenpäin sitten. Noniin, sit jännätään. Katsotaan tiivisteitäkin ja meillä on tukki. Olisiko kolmannella käynti? Kato, ekalla melkein. Lupaat vähän. Nyt se alkaa sen yhtä menee. Vedän rypytin liikaa. Miten se on Jonssonin perävaltteri vaan vedän narrutta noiti kesästä? Niin, niin oli joo tämmönen vanha. Noni. Oi oi. Siinä on niin paljon tota öljyä tuolla koneessa. Ei. Etteikö mukaan lähe? Vähän savuttaa vielä. Öljyt pois. Sillä vanta herrasta. Se vähän toimii. Joo. Mä lopetan tän kuvaamisen ja meen kyytiin. Yrittää. Tässä mennään. Ryhmit selkä suoraan. Tuolla moottori. Tässä on nopeusrajoitus tässä väylällä. Ei voi ajaa kovempaa. Tuskin Mastmolta me odottaa, että nopeusrajoitus loppuu.
Joo, kaasarissa on jotain töhnää varmaan. Hyytyy täysillä kierroksilla. Tuota, purin ton kaasuttimen ja putsasin. Eipä siellä juuri mitään ollut, mutta meiltä on tällainen klassinen homma, että laitetaan tankissa on vettä, koska täällä kaasuttimessa oli vesihelmiä ja tuolla imukanavassa oli vesihelmiä. Tämähän nyt olisi sitten tätä, ilmeisesti kaasuttimen vaiholla tästä tulisi 30 heppanen, koska toi imukanava on tuolla huomattavasti isompi. Isompi kuin tää kaasutin tuossa noin, ja jossain niissä on semmonen prikka ollut kuulemma tuolla välissä. Tai joku kuriste, mutta tässä nyt ei ole kuristetta, vaan toi kaasari on vaan pienempi. Siis 30, sanoinko mä väärin? Tää on 20, niin tää on sit 30 ton kaasarin vaiholla. Mutta... siinähän se nyt taas pörisi. Katsotaan, saataisko me nyt vähän säätöajoja tässä näin. Ton trimmin suhteen, niin... ja meillä toi potkuri rupeaa kavitoimaan. Hassuus, kun tää tuli tähän. Tämähän olisi tarkoitus olla tuolla toisella puolella. Niin se toimii nyt väärinpäin. Eli kun tästä vähän tänne itteeni päin, niin menee vaihe päälle. Kyllä se nyt käy ihan hyvin toi. Toi vekootin tossa kyllä. Siinähän se kello. Hän kioskilla kahvilla. Joo, ihan hyvä. Tän veneretki yyteri voisi olla aika hauska vaikka tässä. Nythän meillä on nämä mikrofonit täällä käytössä. Kiitoksia Juhani. Heipa teille sinne. Kiitoksia Juhani, nämä mikit on nyt testissä tässä järjetöhelle. Nyt kun tässä tämä kesä on niin kuin alkanut, Ja tälleen kun ollaan niin kuin mekin nyt niin kuin pidempään paikoillamme tässä näin, niin teitä katsojahan tulee moikkaamaan tosi tosi paljon. Joo. Ja mikä on ihan älyttömän kivaa. Me niin kuin siis ihan joka ikinen kerta kauhean mielellämme juodaan teidän kanssa kupposet kahvia tai turistaa niitä näitä. Se on ihan hirmu kivaa. Silloin kun meillä on siihen aikaa. Niin, kun välillä sit niin. On niin kuin ihan kellä hyvänsä muullakin ihmisellä, että meillä on aina sit kuitenkin on aina vähän asioita meneillään ja sit on ihan tosi kurjaa, jos ihmiset on tullut vaikka niin kuin pidemmän matkan päästä ja sit me ollaan silleen, että ei tässä emme keritä mitään tai sit vaikka semmonenkin, että ties kuinka moni on käynyt sillä, että me ei olla paikalla, kun me niin, ollaan oltu sit jossain, niin ihan varmaan on saattanut käydä tässä. Niin. Me mietittiin sitä, että mitä me keksitään siihen. Miten tämä niin ratkaista sitä ongelmaa? Niin. Keksikääpä nyt ratkaisu tähän asiaan. Miten, että onko se niin joku tietty tapaamistunti viikossa tai sovitaanko joku tämmöinen? No, niin. Sit sitä niin voi, tai ok, jos te lähetätte niin sit jonkun niin tekstiviestin sähköpostin tai jonkun, että hei ollaan tulossa, voidaanko nähdä. No ok, siinä käy niin, että meidän puhelimet on sitten tukossa niitä viestejä ja sitten se niinku taas, niinku, että rupeat niitä seuloa sitten. Niin ja sitten laittaa ja kalenteri, että, niin. Että no niin, että kello 14 tulee se ja sitten niin. Kello 16 tulee nää niin. Ja tälleen. Ja tai että... Mikä tähän voisi olla idea? Niin. Tämähän on siis positiivinen ongelma. Niin. Tuolla alkupäin videossa sanottiin, että tulkaa käymään ja sitten niin juuri kukaan ei käynyt, mutta tätä jengiä on tullut niin paljon tähän kanavalle lisää. Ja me ei haluta tosiaankaan olla mitään tylyjä ja töykeet silleen, että niinku... että älkää tulko. Mutta on niin. Tässä myöskin se ongelma, että moni tubettaja niin ei paljasta oman kotinsa sisällä, siis paikkaa, missä hän asuu. Niinkö? No, niin. Onko näin? On joo. Ai ja siis, niin kun katsoo kanavia, niin ei ne tiedä, missä niin ne on oikeasti. Meidäthän löytää koko ajan online Malinetraffikissa, missä niin. Ollaan. Mä vielä nyt ehkä sanoisin sen, että siihen, että yksi loistava keinohan on aina, niin silloin me ollaan varauduttu olemaan ihmisten kanssa.
ja ollaan varauduttu siihen, että paattiin tulee sisälle ihmisiä. On silloin, kun meillä on niin kuin esitys tai alusesittely. Ja silloin niin kuin, tietysti jo ennen esitystä voi olla, että meilläkin on usein toi Bryka on meidän niin kuin väkkäri, mutta on sielläkin joku käynyt kuikkimassa. Ja ei sitten joo. Taas, mutta tietysti niin kuin esityksen jälkeen voi siinä on niin kuin meillä on aina aikaa. Silloin meillä on siistiä, silloin meillä on toi yleisöpuoli ja privaattipuoli, ne on erikseen tuossa meillä. Ja sitten niin kuin, siinä on yksi asia muuten, mitä varmaan moni ei käsitä, se, että koska tämä on tosiaan meidän koti myös. Että jos se asian kääntää toisinpäin, niin teki sitten YouTube-kanavaa ja sitten pim-pom, aina ovikello soi. Ja hei moi, me tultiin morjestaa teitä. Niin, no, niin okay. Saaks tulla katsoa niin, teidän kotiin? Niin. Se, mä luulen, että moni ei ehkä niin kuin, tiedä tai se esille, niin kuin, että me myöskin asutaan tuossa ja se on meidän yksityisaluetta toi homma. Silloin se, niin kuin, se on eri asia, jos meillä olisi niin kuin, risteilypaatti, mikä on avoinna tiettyihin kelloaikoihin, niin joo, saa tulla aukioloaikoina katsoa, mutta eihän meillä aukioloaikoja ole tässä muuta kuin silloin, kun meillä on esitys. Joo. Tai sitten toi, niin kuin, toi alusesittely. Neukkutuolarit, niin silloinhan kanssa siinähän, silloin, se on nimenomaan alusesittely ja kertoo historiasta. Ja silloin käydään myös niin kuin kaikki konehuoneet niissä, siinä alusesittelyssä. Ehkä niitä pitää ottaa kerran viikkoon, niitä semmoisia, se on aina vaikka joku tietty päivä on se asia. Ja sitten kanavajäsenille se on ilmainen ja muille ihmisille tulee, kun ne YouTuben tai jonkun muun kautta, niin se on sitten niin sen kympi kahvin kanssa. Niin, sisältää se on, kahvit. Niin, se on nekin yksi ratkaisu se asia. Niin. Totta kai aina, jos näkee meidät tässä, niin kun me ollaan tässä istuskelemassa tai muuta, niin juttu sille vaan. Joo. Kyllä. Kun mehän aina tosi mielellämme jutellaan teidän kanssa ja se johtuu just siitä, että kun tämä on niin yksipuolista, niin on kiva aina nähdä niitä ihmisiä, kenelle näitä videoita tekee, niin kun, ketä varten niitä tekee, niin se auttaa meitäkin ja muutenkin on niin kuin ihan kuitenkin siis niin kuin 99,9999% meillä on niin, kuin niin upeita todella, ja kivoja ihmisiä siellä seuraamassa. Että, ja ennen kaikkea söpöjä. Mutta paremmasta viisi. Muistakaa juoda paljon, eikä tarvi olla sitä alkoholipitoista, kun mielellään vähän alkoholitonta. Eikö alkoholi vähän kuivata kehoon, niin ei ole järkevää. Hei. Hei hei.